tee jotakin. Tee tänne, tee! Juokse, juokse! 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 Ei vittu! Peace out, yo! Sano peace out. Peace out! Kuinka kauan sä aiot jatkaa? En enää. Räjähtää. Häh? Ei mitään. Eikö sun piti sanoa se? Mä tein tää ilman seinää. I'm not gonna... Se on mun perseäkin. Tididi. Hyppää nyt tällaisiin. Oon mäkin hypännyt. Ai! Oho. No vaan kova.